No niin, tervehdys, se on nyt kepakkojumppapäivä ja tehdään semmoinen 10-15 minuutin kepakkojumppa ja otetaan sitten pikkasen mukaan myös sitten venyttelyä. Ja niin kuin näkyy, niin nyt ei ollakaan sitten liikuntasalissa, vaan ollaan täällä Aasirosen kotijumppapumppa paikassa ja tässä pitäisi mahtua nyt tekemään kepakkojumppaa ja vähän muuten jumppaa. Nyt kun nämä tulee sinne Kansansopiston YouTube-kanavalle, niin pystyy sitten milloin tahansa tekemään vaikka 2 kertaa päivässä kepakkojumppaa. Paremmin tehoa, kun tekee vähän useammin. Nyt tässä on tämmöiset kaiutinviritelmät käytössä. Ei ihan löytynyt viimeisen päälle mikrofoneja tuohon kameraan, niin tässä on tämmöiset viritelmät käytössä ja toivotaan nyt, että kuuluu kaikille. Ja pitää puhua sen verran kovaa, että kuuluu. No niin, lähdetään jumppaan ja normi kepakko, rakennustarvikeliike kepakko ja mopin varsinkin käy, jos ei muuta löydy. Ja lähdetään sieltä pyörittämään ensin sisäkiertoa, uloskiertoa käsille, hartiat ihan rentona. No sen verran nyt kannattaa kuitenkin katsoa, että siellä on televisiot ja muut on niin kuin riittävän kaukana, että varaa suht hyvin tilaa tähän kepakkojumppaan ja yritän itse katsoa, ettei tuo lamppu tipu tuolta katosta. Eli sisäkiertoa, uloskiertoa, käsille rennot hartiat. Ja lähdetään sieltä sitten tekemään vien kepakkoa ylös ja mahdollisimman leveällä otteella. No niin, eli mahdollisimman leveällä otteella. Ja vielä niin, että alalla pyöräytetään muutaman kerran hartioita. Ja loppupäässä otetaan joustoja. Ja pyritään ne tietenkin viemään sillä tavalla tuo kepakko tuonne taakse, että ei niin väkisin vaan lähdetään joustamalla hakee. Pyöritys eessä, hartioita pyöritellään ja sen jälkeen vielä leveällä otteella kepakko taakse. Ja vielä kerran pyöritys. Mitä leveämpi ote, niin sitä helpompi vie kepakkoa taakse. Ja jos se tuntuu, että se menee vaan tänne ylös suut helposti, niin jokainen hakee sen oman liikelaajuuden. Näitä nyt vaan tehdään riittävästi ja huoletaan siitä liikkuvuudesta, niin kyllä se aina eteenpäin menee. Ja totta kai pitää aina järkeä käyttää, ettei väkisin ei paineta kepakkoa tuonne ääriasentoon. Eli just nimenomaan niin kuin sanoit, joustamalla. No sitten tehdään niitä, heitetään kepakko tonne taakse, suora käsi olkapää alas ja peukalo alalla ja lähdetään täältä joustamaan. Nyt saadaan tonne eteen etuolokapään hauslihakseen liikettä ja itse teen aina silleen näissä tämmöisissä kepakkojumpassa, että puhutaan tämmöistä 10-15 minuutin kepakkojumppaa, mitä tunnillakin tehdään, niin hajaan sieltä liikkeen kautta joustamalla. Eli toinen mahdollisuus on, että pidetään sitä venytysasentoa vähän pitempään, mutta taas jos ajatellaan, että se istumatyöläisillä tulisi semmoinen taukojumppa, niin se hyvä, että siinä tulisi sitä liikettä riittävästi. Ja sama toiselle puolelle. Suora käsi, olkapää alas. Peukalo alalle ja lähdetään sieltä joustamaan. Tai sitten vähän nopeampaa liikettä. No aina kun vien käsiä tuonne
ylös, niin on aina hyvä välillä ottaa sitten venytystä mukaan ja pannaan kädet siihen kepakolle ja suora kädet ja lähdetään venyttämään, saadaan tuonne selkälihaksiin ja olkapäihin venytystä. Ja sitten varsinkin jos on ongelma pitää käsiä tuolla hartialinjan yläpuolella ja hartiat väsyy, niin aina hyvä heittää tähän välillä venytystä. Laitetaan sitten vartalon kiertoa, eli pikkasen on polve koukussa ja vaikka taitetaan selkään tänne eteen, niin ajatellaan niin, että selkä pysyy suorassa. Ja rennot kädet, lähdetään viemään kepakkoa sivulle ja tulee vartalon kierto, uloshengitys sivulle, sisäänhengitys keskelle. Just huolehtii siitä, että selän asento, ettei päästä selkää pyöreäksi, että jos taitetaan eteen, niin yritetään pitää selkää mahdollisimman suorana. Rennot hartiat, annetaan vartalon kiertää. Totta kai se voi tehdä myös saman liikkeen niin, että ei taita tuonne eteen niin paljon ja samalla tavalla annetaan vartalo kiertää ja heitetään kättä taaksepäin. Hengitys ulos, hengitys sivulle. No, vähän samantapainen liike nyt, että lähdetään viemään kepakkoa taakse, mutta nyt ajaa rintalihas venytystä ja saadaan myös olkapäätä liikkeelle. Otetaan kepakon päästä kiinni, lähdetään viemään taakse ja tämähän on ikään kuin seinän vieressä venytettäisiin rintalihas venytys, niin vähän samantapainen. Eli ulos hengitys venytys, työnnetään alemmalla kädellä. Ja takana käsi taipuu riittävän taakse ja tähän voi ottaa samaten se hengitysrytmi mukaan. Venytys aina ulos hengityksellä. Äsken tehtiin sitä selkälihasvenytystä niin, että kepakko oli tuossa edessä, niin venytäisiin nyt sillä tavalla, että vien tänne kepakko sivulle. Tähän tämmöistä painotettua venytystä, eikä nyt tämä oikea puoli venyy. Aavistuksen tehokkaampaan nämä painotetut venytykset, jossa oikea ja vasenta puolta venytään erikseen. Tulee tuonne olkapäähän venytystä ja tulee tuonne selkälihakseen. Joustetaan jaloista. Eli samalla kun siellä kepakkojumppaan tulee liikettä, niin tulee myös sitten venyttelypuolta mukaan. Rentoutuu kädet pikkasen tuossa jumpan aikana, niin ei ainakaan sitten puutumista niin paljon käsissä, kun saa välillä vähän rentoutta ja venytystä tuonne yläkroppaan. No, olkapäitä ollaan saatu liikkeelle ja jonkin verran selkää. Jatketaan siellä selän puolella, että lähdetään hakemaan sitä lantioita mukaan. Kepakko tuolla hartioilla, ei niskassa vaan hartioilla, ja lähdetään hakemaan kiertoa niin, että lantio tulee mukaan. Eli tässä pyritään ja saa heittää tuon lantion mukaan, sitten tehdään seuraava liike niin, että otetaan pelkästään ylävartalo kiertää. Pää seuraa muun vartalon mukana koko ajan, eli ajatellaan, että se koko vartalo kiertää pakettina. Ja nyt jätetään sitten lantio paikalle ja tehdään sama kierto, eli uloshengitys kierto, sisäänhengitys keskelle. Navasta alaspäin pysyy paikallaan. Lantio paikalla, ylävartalo kiertää. Ja jos tuntuu, että tämä ei onnistu, niin tekee sitten niin, että ne istuille tekee saman kierron istuillaan. Ja nyt on tehty kierrot ylävartalolle, nyt otetaan siihen sivutaivutukset.
uloshengitys, sivutajuisuus, sisäänhengitys keskelle. Hänen nenän kautta sisään, suun kautta ulos. No joo, lähdetään sieltä kokeilemaan sitten sitä olkapään liikkuvuutta sillä tavalla, että laitetaan kepakko sinne taakse ja tässähän voi samalla sitten testailla vähän tuota käden liikkuvuutta, olkapäiden liikkuvuutta. Eli meillä on aina tunnilla ollut siellä, että jos nuo etusormet saa tuohon yhteen, niin ollaan jo aika hyvässä liikkuvuudessa. Mutta tämä kepakko on siitä hyvä, että pystyy sitten tätä ikään kuin käsillä kiipeämään tänne, sormilla kiipeämään tänne ylöspäin, että saadaan niin kuin kepakolla avustettua tätä venytysliikettä. Ja samalla sitten voidaan tehdä niin, että voi vetää tuolta alemmalla kädellä tota ylempää kättä alas, me saadaan myös ojentajaliikettä, ojentajavenytystä mukaan. Ja sama toiselle puolelle. Jos vertaa niin kuin esimerkiksi kepakkojumpassa alussa tehtyjä näitä liikkuvuustestiä, niin voi ollakin ihan erilainen ja on jonkin verran erilainen tuolla loppupuolella. Eli tämmöinen lyhykin kepakkojumpa auttaa kyllä tuon noissa liikkuvuusjutuissa ja ennen kaikkea, kun sitä tehdään säännöllisesti, vaikka se ei olisikaan kuin semmoinen 10-15 minuutin jumpa. Ja laitetaan siihen vielä yksi tämmöinen olkapäätä liikkuvuutta lisäävä liike. Laitetaan käsi tuonne eteen, kepakko tuonne taakse. Ja lähdetään sieltä kampeamaan, eli kammetaan kättä ulos kiertoon. Liikehän ei ole kovin suuria. Tärkeää, että pitää tuota rannetta suorana ja saadaan sinne ulkopäähän liikettä, ulos kiertoa. Sama toiselle puolelle käsi eteen, se voi olla myös sivussa, mutta eessä on vähän helpompi. Ja sen jälkeen lähdetään kampeamaan. Ja taas ajaa välillä venytystä, kokeillaan vähän nyt erilainen venytys. Elikkä laitetaan yhdellä kädellä ja peukalo taas ylös ja lähdetään puottaa alaspäin. Taas tulee painotettu venytys, taas vähän erilainen versio aikaisemmasta. Ja sama toiselle puolelle. Suorkäsi peukalo ylällä. Tässäkin joustamalla, eli joustetaan jaloista. No niin, nyt se tietenkin se. No niin, tarkoitu äänentoiston kanssa, että miten päin kääntyy, niin sekin vaikuttaa suora käsien joustamalla. No, otetaan sitten heittää seuraava liike niin, että tehdään ilman kepakkoa. Ja nyt, niin kuin sanottu, että pitäisi saada selkään sitä liikettä, pitäisi saada sitä pyöristystä sinne mukaan, niin lähdetään tästä seisoma-asennosta, otetaan sisäänhengitys ja lähdetään sieltä ulos hengityksellä. Nikamalta menee alaspäin, kädet on mahdollisimman rennot. Sisäänhengitys alalla ja ulos hengityksellä ylös. Ja aina tulee liike ulos hengityksellä, sisäänhengitys pysähtyy. Ei lukita polvia, vaan
sanotaan, että jalat on suorassa, mutta ei ole lukossa. Sisäänhengitys nenän kautta alalla ja uloshengityksellä ylös. Vielä kerran sisäänhengitys ylhäällä ja uloshengityksellä alas. No sitten tehdään niin, että pyritään saamaan taas sitä vartaloa liikkeelle niin, että kun viedään kädet tuonne eteen, pyöristetään vartaloa ja leuka menee lähemmäs rintakehää uloshengityksellä. Sisäänhengityksellä kädet menee taakse ja lavat lähentyy ja päätä pikkusen kohotetaan. Eli hajaa kaksi ääri, selän ääriasentoa, uloshengityksellä pyöristys. Ja sisähengityksellä lannennotkoa. Pyritään saamaan venytystä tuonne vartalon taakse. Uloshengityksellä ja sisähengityksellä vielä lapoja yhteenpäin. Ja lannennotkoa. Ja vielä kerran. Niin, näähän oli oikeasti semmoisia olkapään ja selän likuusjuttuja, mutta sitten vielä saa jaloillekin vähän liikettä. Käytetään nyt tätä kepakkoa vähän tuossa tasapainoa parantamaan ja lähdetään heilottaa niin, että nostetaan jalkaa ylös ja heilautetaan taakse, eli saadaan sinne lonkan koukistajalle ja pakaralihakselle töitä. Jatketaan tätä liikettä niin, että ainoastaan jalka liikkuu ja lähdetään pyörittämään jalkaa. Ja ajatellaan niin, että muun vartalon paikallaan ja jalka pyörii. Tasainen pyörittävä liike. Tämä olisi hyvä tehdä ihan seinän vieressä ja tämä on hyvä semmoinen, jos aamulla jokin sukkaa saa kunnolla jalkaan, niin hyvä ottaa tuota pyöritystä ja vaikka esimerkiksi niin, että seinä on tässä mun takana ja jalo, otetaan semmoinen askeleen verran seinästä jalkojen paikka ja ajatellaan koko ajan, että saadaan pysymään toi muu vartalo paikallaan ja pelkästään lähdetään pyörittämään jalkaa. Tehdään taas tälle puolelle, eli nosto ja potku. Ja sen jälkeen pyöritys. Hyvä, ja lähdetään sieltä sitten tekemään lonkokoukista ja venytystä. Voidaan taas pitää edelleen tuota kepakkoa mukana ja ajatellaan taas niin, että venytettävän puolen jalka on täällä takana. Päätä kattoa kohti hajaan pituutta ja jännitetään vähän pakaraa ja selkä on siellä lantio keskiasennossa, eli ei lähdetä selkää notkistamaan, vaan ajatellaan, että se tulee tuonne lonkan koukistajaan. Voidaan vaikka nostaa kättä vielä vähän ylös. Tässä voi olla semmoinen ajatus myös, että lantiota kallistetaan samalla taaksepäin. Eli lantion kallistuminen tuo sinne vähän lisää venytystä tuonne lonkan koukista. Sama toiselle puolelle. Uloshengitys, venytys.
Sittenhän jos kotona on tilaa, niin tähän voisi ottaa semmoisen toiminnallisen lonkan koukistajan venytykseen, eli lähdetään askeltamaan ja samalla joka kerta kun otetaan askellus, niin venytetään. Mutta se on sitten eri asia, että kuinka monella tätä tilaa on, mutta sekin on ihan hyvä, hyvä tämmöiseen niin kuin kotijumppaan esimerkiksi, jos käytävällä löytyy tilaa, niin askeluksen kautta aina tulee venytys. Takareidet. No tämähän on se meidän perusperinteinen. Takareisivenytys ei ole ihan jalat suorassa, vaan pikkusen koukussa ja lähdetään sieltä venyttämään sormia lattiaan ja kämmenet lattiaan. Ja voidaan taas ajatella niin, että uloshengitys, venytys ja sisähengityksellä kevennys. Ja semmoinenkin vaihtoehto, että laitan pikkusen polvia koukkuun, kädet tuonne lattialle ja venytys tulee niin, että mä lähden suoristamaan jalkoja. Eli ensin jalat koukussa ja uloshengityksellä venytys, suoristus. Pystytään painottamaan myös toista jalkaa, jos halutaan esimerkiksi painottaa oikeaa tai vasenta, niin että pelkästään toinen jalka liikkuu. Eli myös niin kuin sitä, ei pelkkää kepakkojumpassa sitä yläkropan liikkuvuutta, vaan myös tulee sitä alakropan liikkuvuutta, eli hajaa lonkonkoukistaja, lonkonkoukistajille ja takareisillekin töitä. No joo, alussa oli puhe, että semmoinen 10-15 minuuttia ja eiköhän tässä sen verran ole tehty ja tosiaan opiston siellä YouTube-kanavalla ja kepakkojumppaahan ei oikeastaan voi tehdä liikaa. Eli en ole ainakaan kuullut, että kukaan olisi mennyt ylikuntoon kepakkojumpasta. Jatketaan harjoituksia ja tähän tulee maanantaina ulos, niin muistakaa, maanantaihan on perinteinen pullapäivä, palautuspullaa. Kiitos, hei!